Yliopiston opintojaksoista luennoidaan rinnakkaisille opetusryhmille. Tällaisen opintojakson käsittely nopassa on poikkeavaa. Opettajan täytyy aluksi tehdä vasemmassa valikossa olevalla luentoryhmät ja lisäsivut menettelyllä jokaista ryhmää varten oma sivu. Tässä esimerkissä käsitellään tekniikan englannin opintojaksoa, jolla on runsaasti luentoryhmiä. Opintojakson sivulle on jo tehty sivuja näitä varten. Yhden ryhmän tapahtumatiedot on tuotu kuitenkin luennot sivulle. Tehdään tätäkin ryhmää varten oma luentoryhmäsivu. Uusien sivujen teko käynnistyy vasemman ylävalikon pohjalla olevasta linkistä. Käynnistyvä dialogi toimii sekä luentoryhmä- että tavallisten lisäsivujen teossa. Luentoryhmä- ja lisäsivuosion hallinta käynnistyy kyseisen osion yläosassa olevalla muokkaa tai tässä kieliversiossa edit-käskyllä. Käynnistyvässä dialogissa voi säätää sivujen järjestystä tai poistaa sivuja. Katsotaan seuraavaksi tyhjän sivun avulla, miten tapahtumatiedot tuodaan Oodista. Toimenpide etenee samalla tavalla kuin luennot sivulta lähtien. Valintanäkymässä on kuitenkin enemmän valinnanvaraa. Valintatilanteen helpottamiseksi luentoryhmien nimet kannattaa Oodissa valita niin, että opettaja löytää tässä tilanteessa helposti oikean ryhmän. Tässäkin on mahdollista valita tapahtuma kerrallaan, mutta useimmiten käyttökelpoisin on valitse ryhmätoiminto. Toiminnoiltaan luentoryhmäsivut ovat luennot-sivun kopioita. Koska luennot-sivulla oleville tapahtumille tehtiin oma sivu, luennot-sivu kannattaa tyhjentää. Se voidaan tehdä opintojakson ylläpidossa olevalla sisällön tyhjennyssivulla, jolla tyhjennys onnistuu sivun tarkkuudella. Katsotaan vielä lyhyesti opetuksen hallinnasta kaksikielisen opintojakson erityispiirteet. Kaksikielinen opintojakso on tarkoitettu erikoistilannetta varten, jossa kaikki tai osa opetustilanteista toteutetaan erikseen suomeksi ja englanniksi. Sisällön tuottamisessa kahdella kielellä käytetään yläpalkin kielenvaihtokytkintä. Tiedotusta ja melkein kaikkea opetusta varten sivuparit ovat valmiina. Luentoryhmäsivut opettajan täytyy kuitenkin tehdä erikseen kumpaankin kieltä varten. Huomattava on, että nämä sivut eivät muodosta kuitenkaan sivuparia kielenvaihdossa. Kun kielen vaihtaa luentoryhmäsivulla, noppa näyttääkin koko nopan etusivun. Lopuksi tässä osassa käydään pikaisesti läpi opintojakson ylläpidon toiminnot. Opintojakson kieli asetetaan kielisivulla. Kielenä voi olla suomi, englanti tai opintojakso voi olla kaksikielinen. Silloin opetus annetaan sekä suomeksi että englanniksi. Jos opintojakso ei ole valmiiksi aktiivinen, voimassaoloajan voi asettaa opintojakson ylläpidossa asiaan liittyvällä sivulla. Vastuuopettaja tai kuka tahansa opettaja, jolla on jo oikeudet opintojaksolle, voi antaa oikeuksia uusille henkilöille. Opintojakson opettajamäärityksiä voi tarkastella ja muokata opintojakson ylläpitäjät sivulla.
Oletusarvoisesti noppa ja sen kautta jaettava materiaali on avointa kaikille. Jos opettajana haluat kuitenkin rajoittaa tekemäsi materiaalin saatavuutta, voit tehdä sen nopassa sivukohtaisesti. Tällä tavalla suojatun materiaalin voi avata vain yliopiston käyttäjätunnuksen omaava henkilö. Muuta suojausasetuksia sivulla näet voimassa olevien asetusten tilan. Opintojakson sisällön valmistelun ajaksi sen voi piilottaa kokonaan. Jos materiaalisi voidaan jakaa vain kurssillise ilmoittautuneille opiskelijoille, on mahdollista määritellä jaettavat PDF-tiedostot salasanasuojatuiksi. Silloin sinun täytyy ilmoittaa salasana kurssin opiskelijoille. Toinen mahdollisuus tällaisessa tapauksessa on siirtää materiaalin jako Optimaan. Sen työtilassa olevan materiaalin voi avata vain työtilan jäsenenä oleva käyttäjä. Nopan Optima-hallinnan avulla voit viedä opintojakson opiskelijat käyttämääsi työtilaan. Katsotaan kuitenkin tässä välissä pikaisesti, miten PDF-tiedostojen salasanasuojaus tehdään. Voit tehdä suojauksen, kun tulostat alkuperäisen dokumentin yliopiston käytössä olevalla PDF Exchange-ajurilla. Ennen tulostamista täytyy käydä muuttamassa tulostimen ominaisuuksia ja valita siellä Security-välilehti, jolla valitaan Käytä PDF-suojausta ja salasanavaatimustiedostoa avattaessa vaihtoehdot sekä kirjoitetaan salasana sille varattuun paikkaan. Kun tällä tavalla suojattua tiedostoa avataan, PDF-lukija vaatii salasanan ennen kuin se avaa dokumentin. Valmiin PDF-tiedoston voi suojata esimerkiksi ohjelman PDF Exchange for Pro Tools-paketissa olevalla Simple PDF Page Extraction ominaisuudella. Vilkaistaan se hiljaa läpi. Sitten takaisin noppaan ja opiskelijatietoihin. Opiskelijat sivulla näytetään opettajalle opintojakson opiskelijatiedot. Kaikki ryhmä sisältää niiden opiskelijoiden nimet, joilla opintojakso on opintoni valikossa. Opintojaksot tulevat tuohon valikkoon pääasiassa Oodissa ilmoittautumisen perusteella. Opiskelijan täytyy kuitenkin huolehtia itse opintojaksojen poistamisesta valikostaan. Tarvittaessa opettaja voi hakea opetusryhmiin ilmoittautuneiden tiedot Oodista. Nopan opintojaksoon voidaan kytkeä yhteys yliopistossa käytössä oleviin Optima-ympäristöihin ja tehdä työtiloja valittuun ympäristöön. Kun työtila on tehty, opettaja voi viedä opintojakson muut opettajat työtilan valvojiksi ja haluamansa ryhmän opiskelijoita sen jäseniksi. Opettaja voi valita Nopassa minkä tahansa ympäristön, mutta työtiloja hän voi tehdä vain niihin ympäristöihin, joihin hän on saanut Optima ylläpidolta oikeudet.
Opintojaksoon kiinnitetyt ympäristöt näytetään Optiman hallintasivulla olevassa taulukossa. Poista käskyllä voidaan irrottaa ympäristö opintojaksosta sen jälkeen, kun opintojakson työtilat on poistettu Optimasta. Kunkin ympäristön rivillä on mukauta käsky, jolla käynnistetään puolestaan ympäristön työtilojen hallintanäkymä. Alkuvaiheessa ympäristön työtilojen sivulla on vain käsky työtilan luontia varten. Aloitetaan sillä. Nimen voit antaa mielesi mukaan, mutta järkevää on käyttää opintojakson nimeä tai sen osaa. Tallennetaan ja käydään tarkistamassa Optimassa. Kun työtilan nimi vaihdetaan Optimassa, vaihtuu nimi myös Nopassa. Kun työtila on tehty, opettaja voi viedä opintojakson muut opettajat työtilan valvojiksi ja haluamansa ryhmän opiskelijoita sen jäseniksi. Opiskelijat-sarakkeen vie-käskyllä käynnistyy dialogi, jossa voi valita vietäväksi joko kaikki opintojaksolle ilmoittautuneet tai hakea opetusryhmiin ilmoittautuneet Oodista. Kaikki ryhmässä on kuitenkin se ongelma, että se saattaa sisältää edellisillä kausilla opintojaksolle ilmoittautuneita opiskelijoita, jotka eivät ole syystä tai toisesta poistaneet opintojaksoa opintoni valikostaan. Tästä syystä opiskelijoille on hyvä teroittaa, että he siivoavat opintoni valikon kurssin päätyttyä. Tämä on opiskelijoidenkin etujen mukaista, sillä niin kauan kuin opiskelijalla on opintojakso valikossaan, hän saa postia opintojaksolta. Jos epäilet kaikki ryhmän opiskelijasisältöä, jos sen lukumäärä on epäilyttävän suuri, älä käytä sitä. Aiheutat itsesi lisäksi ongelmia myös opiskelijoille. Työtilan luonnin yhteydessä Optiman työtilan valvojaksi tulee operoiva opettaja. Muut opettajat täytyy viedä erikseen. Optiman työtilassa jäsenluettelo sisältää tämän jälkeen kaikki opettajat ja opiskelijat. Viimeisenä työtilaan liittyvänä käskynä Nopassa on työtilan kopiointi. Tätä ominaisuutta voi käyttää, kun Optimassa on opintojaksolle hyväksi havaittu rakenne, jota halutaan monistaa tai käyttää hyväksi uutta kurssia aloitettaessa. Nimen täytyy kuitenkin poiketa vanhasta. Dialogissa voi valita, kopioidaanko samalla opiskelijat ja opettajat. Vilkaistaan vielä opintojaksolla, jolloin on enemmän opiskelijoita, miltä näyttää opetusryhmien opiskelijoiden haku Optimaan vientiä varten. Jos opintojaksolla on paljon opiskelijoita ja opetusryhmiä, haku saattaa kestää. Löydettyjen opetusryhmien joukossa ovat kaikki opintojakson eri opetustapahtumatyypit ja tuloksena näytetään, kuinka monta opiskelijaa kuhunkin ryhmään on ilmoittautunut. Yhtenä ryhmänä on opintojaksolle ilmoittautuneet, joka vastaa parhaiten meneillään olevan kurssin osallistujien määrää. Optimaan vietäväksi näistä ryhmistä voidaan tässä valita yksi ryhmä. Kun opintojakson opetus on päättynyt, sen sisältö voidaan arkistoida. Arkistointidialogissa voidaan valita ne Nopan opintojakson sivut, joilla oleva materiaali arkistoidaan.
Arkistointidialogissa voidaan valita ne Noban opintojakson sivut, joilla oleva materiaali arkistoidaan. Arkistointipaketti tulee opintojakson yhteinen lisämateriaali sivulle, josta sen voi kopioida omaan säilytykseen. Sisältö voidaan tyhjentää sivuttain. Kuten huomaat, luettelossa eivät ole luentoryhmä eivätkä muut lisäsivut. Niiden hallinta tapahtuu lisäsivuosion muokkaa-dialogissa. Näin olemme tutustuneet 3 opettajatuokiossa Nopan keskeisiin ominaisuuksiin. Kiitos mielenkiinnosta. Toimittajavideossa käsitellään yksityiskohtaisemmin edittorin käyttöä. Samaa edittoria käytetään sekä organisaation informaatiosivuilla että opintojakson sivuilla.